Voiko nainen toimia seurakunnan opetus- ja johtotehtävissä? Nyt ollaan asian ytimessä, kun setä selittää naisten asioita. Vastaan, että kyllä voi. Ja vastaan nimenomaan näin sen tähden, että Suomen Vapaakirkon pastorina olen sitoutunut Suomen Vapaakirkon tunnustukseen, jossa sanotaan, että Raamattu yksin määrää meidän uskomme ohjeen, jonka mukaan kaikki oppi ja elämä seurakunnassa on joko hyväksyttävä tai hylättävä. Mutta tietysti tässä sitten seuraa kysymys, että mitä ihmettä, Markus? Eikös Raamatusta löyty aika tämmöisiä vähän hankaliakin tekstejä ton sun näkökulmas suhteen? Siellähän sanotaan kuitenkin, että naisten tulee olla vaiti seurakunnan kokouksissa. Ja siellä sanotaan myös, että sitä en salli, että nainen opettaa, enkä sitä, että hän hallitsee miestä. Hänen on elettävä hiljaisesti. Mitä tämmöisten Raamatun kohtien suhteen oikein tehdään? Nyt se oleellisempi ajatus ehkä, tai kysymys tässä, kun me ruvetaan miettimään sitä naisten roolia seurakuntaelämässä, on ymmärtää, että mitään oppia, mitään tämmöistä teologista ajatusta ei rakenneta jonkun yhden tekstin varaan. Raamatusta ei vaan voi ottaa ja valikoida, että toi on se teksti, miten mä ajattelen, ja nykästä sitä sieltä irti kontekstistaan tutkimatta sitä kunnolla, ja sekin sanoo, että hei, näin se menee. Sun täytyy katsoa koko sitä tekstimateriaalia, joka meillä Raamatussa on. Ja tämmöisissä lyhyissä videoissa, mitä mä nyt aion tehdä pari kappaletta, niin en tietenkään ehdi käymään joka ikistä Raamatun kohtaa lävitse. Mutta haluan katsoa vähän Uuden testamentin sisällä sitä, että mitä siellä oikeasti naisista puhutaan ja heidän roolistaan seurakunnassa. Enkä pelkästään lähteä katsomaan noita paria kohtaa, nekin me tullaan käsittelemään, mutta vähän laajemmin tehdä tätä työtä tässä kohtaa. Uusi testamentti nimittäin sisältää aivan erilaisia kohtia. Sisältää semmoisia kohtia, jossa nainen ja mies, ei niiden välillä ole eroa. Ja kun me katsotaan, minkälaisissa rooleissa naiset toimii Uuden testamentin sisällä, niin me huomataan, että hyvän aika nämä on kaikissa rooleissa. Mikä sitten herättää kysymyksen, että ollaanko me ymmärretty nämä kovin ahtaalta tuntuvat tekstit vääränlaisella tavalla. Mutta tsekataan vähän Raamattua yhdessä. Tässä on meille yksi semmoinen Raamatun kohta, joka nostetaan aina esiin, kun puhutaan miesten ja naisten välisestä suhteista ja toiminnasta niin kuin seurakunnan sisällä. Galattalaiskirjeen 3.28 sanoo, että on yhdentekevää, ootko sä juutalainen vai kreikkalainen, orja vai vapaa, mies vai nainen, sillä Kristuksessa Jeesuksessa te kaikki olette yksi. Ja minkä takia tämä teksti nousee esiin, niin tätä on niin sanotut egalitaristit, jotka ajattelee, että nainen ja mies pystyy toimimaan missä tahansa tehtävässä seurakunnassa, niin he tulkitsevat tätä tekstiä hyvin eri tavalla kuin taas komplementaristit, joiden näkemyksen mukaan mies pelkästään voi olla seurakunnan johtaja ja tämmöisissä opetustehtävissä. Nimittäin tämä jälkimmäinen porukka sanoo tästä, että tämä teksti koskee vaan sitä, mikä on coram deo, eli Jumalan edessä. Toisin sanottuna se, että tässä sanotaan, että Kristuksessa on sekä mies että nainen, ei ole erotusta, niin se tarkoittaa vaan sitä, että ihan yhtä lailla pelastus koskee näitä molempia ja yhtälainen ihmisarvo koskee heitä molempia. Ei ole tämän suhteen mitään erotusta. Mutta onko tässä tekstissä kysymys vaan siitä? Ja se, miten me voidaan testata tätä asiaa, niin me ruvetaan miettimään, että mitä nämä muut parit, juutalainen vai kreikkalainen, orja vai vapaa, mies vai nainen, niin mitä ne tässä tekstissä tarkoittaa. Ja me mietitään sitä nimenomaan kontekstuaalisesti. Eli jos me ajatellaan tässä kohtaa juutalaista ja kreikkalaista, niin puhuuko galattalaiskirje tästä keskustelusta jossakin muualla? Onko siellä jonkunnäköinen keskustelu siitä, että mikä on niin kuin juutalaisten ja tämmöisten pakanoiden välillä oleva tilanne? Ja siinä kohtaa se teksti, mikä mulla ensimmäisenä tulee mieleen, niin on se tapahtuma, mikä kerrotaan tämän galattalaiskirjeen alussa, kun meillä on syntynyt Antiokiaan tämmöinen uusi seurakunta, ja siellä on valtava herätys, ja siellä on tullut niin pakanoita kuin juutalaisiakin on samassa seurakunnassa. Ja Pietari tulee käymään tämän seurakunnan parissa, ja siellä ne kaikki istuu samassa ruokapöydässä syömässä. Ja sitten sinne seurakunnan keskelle tuleekin tämmöistä vähän vanhoillisempaa porukkaa. Ja siinä tilanteessa, kun
tämä jengi saapuu sinne, niin Pietari erottautuu tästä pakanoiden joukosta ja se menee sinne juutalaisten kanssa istumaan sen takia, että se pelkää sitä porukkaa, joka sinne paikalle tullut. Paavalin reaktio on raju. Se tulee ja nostaa Pietarin seinälle ja sanoo sille, että mitä ukko saa oikein touhua, tämmöinen ei vetele. Ja se syy, minkä takia Paavalin reaktio tähän on niin kiivas, johtuu siitä, että Paavalille tämä kyseinen ateria ei ollut sitä, että istutaan yhdessä pöydässä ja syödään vaan ruokaa, vaan mikä jää ihmisiltä normaalisti ymmärtämättä on se, että kun nämä varhaiset kristityt syö yhdessä, niin se niiden ateria on ehtoollinen. Se on sama asia. Se tunnettiin, joku ehkä tuntee sen nimellä rakkausateria, eli se oli kokonainen ateria, jossa syötiin ja tuli vatsa täyteen ja siinä samalla niin oli se malja ja oli se leipä, joka murrettiin. Leipähän on sen aikaista niin kuin pääasiallista ruokaa. Se oli se, miten suurin osa ihminen söi siihen aikaan. Niin se otettiin puurona tai leipänä otettiin siis nämä jyvät vastaan. Ja tässä tämän aterian taustalla, jos ajatellaan tätä varhaista ehtoollista, niin siellä on ihan selkeästi Uudessa testamentissa niin se ateria, mikä se taustalla on juutalainen pääsiäisateria. Ja pääsiäisaterian merkitys juutalaisuudessa oli tosi iso. Nimittäin tämä ateria oli niin sanottu demarkaatioateria, se rajaa sen, että ketkä kuuluu Jumalan kansaan. Se ikään kuin piirtää ympyrän niiden ympärille, jotka kuuluu Jumalan kansaan. Ja tämä näkyy aika jännillä tavoilla vanhan testamentin teksteissä. Siellä on ajatus siitä, että joka ikiselle täytyy mahdollistaa tämän aterian syöminen, joka on siis kuuluu tähän Jumalan kansaan. Niiden pitää päästä syömään sitä. Ketään ei saa torjua siltä aterialta pois. Ja taas toisaalta niin siihen liittyy velvollisuus, että jos sä oot kansan jäsen, niin sun täytyy syödä sitä ateriaa, jotta me todetaan sun jäsenyytestä tässä kansassa. Tämä homma meni niin pitkälle, että 4. Mooseksen kirjassa siellä tapahtuu tai annetaan tämmöinen laki toisesta pääsiäisestä. Eli jos sä et ensimmäisenä, silloin kun se pääsiäinen varsinaisesti oli Nisankuun 14. päivänä, tai itse asiassa 15. päivänä, jos et sä silloin pystynyt sitä ateriaa syömään, niin säädettiin, että kuukausi tämän jälkeen on niin sanottu toinen pääsiäinen, jossa sä pääset osalliseksi siitä ateriasta ja sitten sillä lailla voit olla mukana toteuttamassa sitä rituaalin. Ja samassa tekstissä sanotaan, että jos ei sitten syö sitä ateriaa, niin se on sitten niin kuin pihalle kansasta. Ja nyt kun me tullaan takaisin tähän Antiokian tilanteeseen ja mietitään sitä, että tämän ehtoollisen, tämän rakkausaterian taustalla, niin siellä on tämän tyyppinen ajatus, joka näkyy vaikka ensimmäisen korinttilaiskirjeen 5. luvussa, joka on yksi näitä Paavalin vähän väärin ymmärrettyjä tekstiä. Se on teksti, joka liittyy ehtoolliseen niin kuin tällainen ohimennen, eli siellä käsitellään tätä tematiikkaa. Niin Paavali selkeästi näkee tämän aterian tämmöisenä, ja hän ymmärtää sen, että sillä teolla, minkä Pietari teki, niin hän itse asiassa oli työntämässä pakanat ulos tästä Jumalan kansasta, koska hän menee ja syö vaan juutalaisten kanssa. Ja siinä on nyt sitten se todellinen Jumalan kansan ateria. Ja tämä ei Paavalille kelpaa ollenkaan. Sen takia se tulee ja nostaa äijä ylös ja sanoo, että ei tämmöistä voi oikeasti tehdä. Ja nyt kun rupeat miettimään sitten tätä tekstiä, Galattalaiskirja 3.28, yhdentekevää oletko juutalainen vai kreikkalainen, me ymmärretään semmoinen asia välittömästi tästä, että Paavalille tämä teologinen ajatus siitä, että on yksi kansa oikeasti olemassa, niin se vaikuttaa käytännön sosiologiseen todellisuuteen jotakin. Ja se vaikuttaa sen, että ei ole nokkimisjärjestystä juutalaisia ja pakanan välillä, ei ole jotakin hierarkiaa näiden välillä, vaan he ovat yhtä ja samaa kansaa. No, mennäänpäs eteenpäin. Orja vai vapaa? Onko meillä tästä jotakin Paavalin teksteissä? Kyllä meillä on Filemonin kirjeessä. Filemonin kirjehän on yksi Uuden testamentin lyhyimmistä kirjeistä, joka on osoitettu tämmöiselle orjan omistajalle, eli Filemonille, jonka orja nimeltä Onesimus, eli hyödyllinen. Hänhän tässä kuvataan siis tämä, tulee ilmi se, että mitä mennessä ajassa ajateltiin orjista, eli Onesimus tarkoittaa vaan hyödyllistä. Hän on maatalouskone, joka on toisen omistuksessa, ja hänellä ei ole niin kuin roomalaisen lain edessä, niin ei ollut tämmöistä ihmisarvoa ja ihmisyyttä. Hän ei ole persoona siinä mielessä.
niin tämä Onesimos on joko karannut tai joutunut jollakin muulla tavalla niin kuin kahnaukseen isäntänsä kanssa. Ja tässä tilassa tai tilanteessa niin tämä orja on löytänyt tiensä Paavalin luokse, ja Paavalin kautta hän on tullut uskoon. Ja nyt sitten tässä kirjeessä on ajatuksena se, että tämä Onesimos tulee takaisin tämän Filemonin luokse. Mutta se kirje on erittäin mielenkiintoinen retorisesti. Siellä ei missään vaadita tämän orjan vapauttamista. Mä en usko, että aika olisi ollut siihen aikaan edes kypsä tämmöiselle, mutta siellä kyllä kylvetään tämän ajatuksen siemen. Nimittäin se, mitenkä Paavali kuvaa Onesimosta ja Filemonia, ne on molemmat Paavalin poikia, jotka Paavali on synnyttänyt, ja nyt sitten kun hän sanoo Filemonille, että nyt Onesimos on tulossa takaisin, ei enää orjana, vaan itse asiassa orjaa enempänä. Ja siinä kuvataan niin kuin tämä Onesimos kuvataan Filemonin veljenä. Niin me voidaan ymmärtää, että tästä syntyy mielenkiintoinen sosiologinen tilanne, jossa yhtäkkiä niin kuin se status, mikä Onesimuksella on Filemonin veljenä, niin se tasoittaa tätä tilannetta. Että häntä ei voi kohdella enää ihan samalla tavalla kuin aikaisemmin on kohdeltu, tai hän ei voi olla enää maatalouskone, kun hän on hyvän aika niin kuin tässä kohtaa, niin tämähän on mun veljeni, joka tulee takaisin. Ja siinä mielessä, niin kun, jos kirkkohistoriaa rupeaa tässä tarkastelemaan, niin sieltä löytyy tämmöinen Onesimos-niminen kaveri, joka sopisi niin kuin ajallisesti siihen, että tämä mies mahdollisesti jossakin kohtaa pääsi sitten vapauteen ja sitä tuli arvostettu henkilö, joka oli seurakuntien opettaja ja niin edelleen. No, mene ja tiedä, että onko kysymys samasta henkilöstä. Mutta joka tapauksessa tässä tekstissä juutalainen ja kreikkalainen, orja vai vapaa, niin ne johtaa uuteen sosiologiseen tilanteeseen, jossa ei ole enää hierarkiaa. Ei ole enää jotakin tämmöistä isompaa roolitusta. Ja nyt se kysymys sitten jää, että minkä takia tämä mies ja nainen ei olisi samantyyppinen asia. Ja nyt kun me ruvetaan tätä kysymystä tarkastelemaan Uuden testamentin tekstien avulla, niin me huomataan semmoinen juttu, että Uuden testamentin teksteissä naiset itse asiassa tekee kaikkein mahdollista. He on Paavalin työtovereita siinä samassa kuin miehetkin ovat, ja heistä käytetään samoja termejä kuin Paavalin miespuolisista työtovereista. Ja ihan pari Raamatun kohtaa haluaisin nostaa esiin. Roomalaiskirjeen 16. luku, niin sieltä on ottanut tuohon 3 otetta, ja roomalaiskirje on ehkä meidän paras tämmöinen sosiologinen ikkunamme siihen, että minkälaista tämä varhaiskristillinen seurakuntaelämä oikeasti oli. Tämä kyseinen teksti, niin se mainitsee tosi pitkän liudan nimiä. Siellä on paljon miehiä, siellä on vähemmän naisia, mutta siellä on tosi paljon niitä naisia joukossa. Ja kun tämän aikainen teksti, jossa puhutellaan jatkuvasti, esimerkiksi puhuttelut on tässä muodossa, että veljet, niin kuin Paavali aina puhuu, että veljet, ja se sisältää silloin myös naisetkin, mutta anyway, siinä sanotaan, että veljet. Niin tämän aikainen teksti tekee sen, että naisia nimetään niin paljon kuin tässä luettelossa meillä roomalaiskirjassa on, niitä on paljon enemmän kuin mä tuun näyttämään. Niin siinä kohtaa meidän pitäisi vähän heristää korviamme ja katsoa tarkasti, että mitä tapahtuu, koska tämä on kuitenkin vähän poikkeuksellista. Ja se kertoo siitä, että näillä naisilla on asemaa. Niillä on pakko olla sitä, koska ei tänne ketä tahansa tähän listaan nosteta. Okei, katsotaan muutamaa kohtaa. Roomalaiskirje 16:1. Annan teille suositukseni sisarestamme Foibesta, joka on Kenkrean seurakunnan palvelija. Ottakaa hänet vastaan Herran palvelijana niin kuin pyhille sopii ja auttakaa häntä kaikessa, missä hän tarvitsee teitä. Onhan hän itsekin ollut tukena monille, myös minulle. Foibe on Kenkrean seurakunnan palvelija. Kenkrea oli tämmöinen satamakaupunki, jonka kun mennään siitä sen pienen kannaksen ylitte, istmuksen ylitte, nykyään kutsutaan istmiaksi sitä aluetta, niin siellä on Korintti toisella puolella, tai Lechaionin satama. Tämä on siis tämmöinen vauraalla kauppareitillä, jonka kautta sitten tyyliin niin kuin tuolta idästä päin tavarakauppa kulki itse asiassa Roomaan, koska ei haluttu purjehtia sen Peloponneseksen niemimaan ympäri, vaan laivat itse asiassa lyötiin tämmöiseen kelkkaan ja ne kuljetettiin siitä, niin kuin ihan oikeasti orjat veti ne laivat toiselle puolelle. Se ei ole hirvittävän pitkä matka, mikä siinä tehtiin.
Sieltä tulee Foibe ja hänestä kerrotaan meille, että hän on Kenkrean seurakunnan palvelija. Mitä tämä palvelija tässä oikein tarkoittaa sun mielestä? Onko se pullanleipoja? Se, joka tekee siellä seurakunnan keittiössä, niin se tekee pullaa, paitsi ettei näillä ollut mitään seurakunnan keittiötä tässä kohtaa vielä. Ja mä haluaisin herättää sen kysymyksen, että minkä takia siinä kohtaa, kun me luetaan toi termi miesten kohdalla, niin miksi se tarkoittaa henkilöä, joka meidän mielestä on seurakunnan johtotehtävissä tai sitten opetustehtävissä. Mutta siinä kohtaa, kun me kohdataan tämä termi palvelija naisen kohdalla, niin se tarkoittaa jotakin paljon vähemmän. Ja jos mä oikein ikävästi sanoisin tässä nyt sanani, niin mä sanoisin, että onkohan sillä jotakin tekemistä, ainakin jos puhutaan niin kuin miessukupuolesta ja kuinka näihin termeihin suhtaudutaan, niin olisiko sillä olla jotain tekemistä ihan tämmöisen vähän sovinistisen ajatuksen kanssa. Ouch. Tässä kerrotaan Foibesta, että ottakaa hänet vastaan Herran palvelijana niin kuin pyhille sopii ja auttakaa häntä kaikessa, missä hän tarvitsee. Tällä naisella on selkeästi asemaa. Hänestä kerrotaan vielä, että on hän itsekin ollut tukena monille. Tuo sana, mitä tuo käytetään prostatis, joka kertoo mulle sen, että tämä ihminen on ollut tämmöinen niin kuin tyyliin hyvän tekijä. Se on tämmöinen patruuna, jos käytetään vanhaa suomalaista termiä, joka tarkoittaa sitä, että hän on pystynyt niin kuin taloudellisesti tai muulla tavalla auttamaan Paavalia ja sitten sitä seurakuntaa, jonka keskellä hän elää. Tässä kirjeessä tämä Foibe toimii todennäköisesti kirjeen kantajana, näin tutkijat tänä päivänä ehdottaa. Eli hänelle luotetaan semmoinen rooli, että hän tulee Roomaan ja hän on se ensimmäinen, joka lukee Paavalin kirjeen ääneen sille Rooman seurakunnalle. Ja tämä tehtävä tässä kohtaa niin itse asiassa ei ollut pelkästään lukemista, että sinne mennään vaan lukemaan joku kirje, vaan sitä kirjettä piti myös selittää. Ja silloin ajatuksena on se, että Foibe tuntee Paavalin ajattelun niin hyvin, että hän pystyy selittämään Paavalin teologiaa. Toisin sanottuna hän opettaa tässä kohtaa. Alright, no mennään listaa eteenpäin. 3. jakeessa tervehtikää Priskaa ja Akvilaa, työtovereitani Kristuksen Jeesuksen palveluksessa. Tässä on siis Priskilla eli Priska ja Akvila eli Akvilas, jotka molemmat on Paavalin työtovereita. Se on se nimitys, mikä heille annetaan. Ja huomaatko järjestyksen? Priskilla ensin, Akvilas sitten. Ja tämä on sama järjestys, mikä löytyy apostolien teosta siinä kohtaa, kun meille kerrotaan, että Priskilla ja Akvilas on ne, jotka opettaa Apollokselle Herran tien. Ja tässä kohtaa Priskilla on siis opettamassa ja hän on se pääasiallinen henkilö, joka sitä tekee. Roomalaiskirje 16.7. Terveisiä Andronikokselle ja Juunialle, heimolaiselle ja vankilatovereille, jotka ovat arvossa pidettyjä apostolien joukossa ja ovat olleet Kristuksen omia jo ennen minua. Tässä mainitaan henkilö nimeltä Junia, joka on arvostettu apostolien joukossa. Tämä Junia on siitä mielenkiintoinen henkilö Uudessa testamentissa, että se on ainoa, joka on tämmöisen niin kuin, sukupuolen vaihdoksen kokenut Uuden testamentin käsikirjoitusten siirtymisen historiassa, kuinka ne on niin kuin, tämä transmissio meidän aikoihimme on tapahtunut, koska siellä on tietty hetki, muistaakseni jossakin keskiajalla, en muista tarkasti, jossa tämän kyseisen henkilön nimi vaihtuu Juniakseksi. Eli Junias, maskuliininen nimi sitten siinä kohtaa. Tämmöistä nimeä ei tollon ollut olemassa ollenkaan, tunneta näistä nimilistoista, mitä meillä on olemassa siitä, että minkälaisia nimiä tuona aikana oli. Ja tämä nimi on selkeästi feminiini ja siinä on selkeästi tapahtunut muutos. Se on ihan höpönpöppö, että Junia olisi ollut Junias mies joskus. Entä sitten tämä arvossa pidettyjä apostolien joukossa? Jotkut on pistäneet tästä vähän kierroksia ja sanovat, että no Junia oli apostoli. Mä en ihan tiedä tuosta, toi Kreikka ei välttämättä ihan tämmöiseen ajatukseen taivu, siis periaatteessa taipuu siihen, mutta se, että hän olisi ollut arvostettu apostoli, niin okei, sikäli se voisi olla mahdollista, että apostolisanahan tarkoittaa pelkästään vaan tämmöistä lähettilästä, ja voisi olla kysymys myös seurakunnan lähettilästä tässä kohtaa. Mutta mielestäni tämä viittaa enemmänkin siihen, että Juniaa apostolit arvostavat. Ja uskon, että tässä kohtaa silloin ne apostolit on nimenomaan sitä 12 porukkaa, jota tässä kohtaa kuvataan. Mutta yhtä kaikki meillä on tässä nyt nainen. Ja häntä arvostetaan apostolien joukossa.
nämä ei ole mitään pullanleipojia. Vaikka en halua sanoa silleen pahasti, pullanleipominen on erittäin hieno asia ja mulle hyvin rakas asia, kun joku sitä tekee. Mutta tarkoitan sillä sitä, että näillä ihmisillä on asemaa, niillä on johtoasemaa seurakunnassa ja ne vaikuttavat opettavan. Katsotaan vielä yksi juttu, mennään pois tältä roomalaiskirjeestä filippiläiskirjeeseen. 4. luvussa jakeessa 2 sanotaan, että kehotan Euodia ja Syntykeä. Ne on 2 naista elämään sovussa Herraa palvellen. Pyydän myös sinua, uskollinen työtoverini, auttamaan näitä naisia, jotka ovat minun kanssani taistelleet evankeliumin puolesta, samoin kuin Kleemes ja muutkin työtoverini, joiden kaikkien nimet ovat elämänkirjassa. Eli Euodia ja Syntyke, 2 naista, ne on Paavalin työtovereita, ne on taistelleet Paavalin kanssa evankeliumin puolesta. Ja niistä sanotaan vielä erikseen, että samalla tavalla kuin muidenkin työtovereita, näiden nimet on elämänkirjassa. Tässä on 2 naista, joita Paavali arvostaa tosi kovasti. Ne on joutuneet jonkunnäköiseen kahnaukseen seurakunnassa. Ja kun olen filippiläiskirjeeseen perehtynyt, niin musta vaikuttaa enemmän ja enemmän siltä, että nämä 2 jaetta tässä on yksi niistä ensisijaisista syistä, minkä takia Paavali halusi kirjoittaa filippiläiskirjeen. Filippiläisillä ja Paavalillahan on erityinen suhde. Filippiläiset tukee Paavalin tekemää lähetystyötä taloudellisesti. Se käy selväksi tuolta kirjeestä. En lähde katsomaan sitä tässä kohtaa tarkemmin, mutta heillä on erityinen suhde. Ja sen takia Paavali hyvin tarkkaankin seuraa tämän seurakunnan elämää ja haluaa neuvoa heitä. Ja nyt jos nopeasti vilkaistaan tätä kirjeen ihan alkua, niin siellä kirjoitetaan, että Paavali ja Timoteus, Kristuksen Jeesuksen palvelijat, tervehtivät kaikkia Filippissä olevia Kristuksen Jeesuksen pyhiä sekä seurakunnan kaitsijoita ja palvelijoita. Tämä ihan viimeinen osa seurakunnan kaitsijoista ja palvelijoista on täysin epätyypillinen muiden Paavalin kirjeiden, sitä ei löydy siis muista kirjeistä. Tämä on ainoa kirje, joka on osoitettu nimenomaan seurakunnan kaitsijoille ja palvelijoille. Ja kun miettii, että mitä tässä kirjeessä tapahtuu, niin siellä annetaan tämmöistä tietynlaista nöyryyden mallia Kristuksen kautta ja eletään niin kuin oikeassa suhteessa matkimalla elämällä semmoista elämää, kun Kristus elää, ja kehotetaan yksimielisyyteen hyvin voimakkaasti. Koko tämä kirje tekee sitä. Ja sitten me loppuolta pamahdetaan tähän kohtaan siellä kirjeen ihan loppupuolella, jossa vaikuttaa, että se ruuti on. Kehotan Euodia ja Syntykeä elämään sovussa Herraa palvele. Pointtinani tässä on se, että Euodia ja Syntyke ei ole ketä tahansa naisia, vaan ne on todennäköisesti seurakunnan kaitsijoita ja palvelijoita. Se on se ryhmä, josta tässä kohtaa puhutaan. Ja nyt siis meidän tilanne on tämä, että meillä Uudessa testamentissa noiden parin tekstin lisäksi, jossa sanotaan, että naiset turpa kiinni, niin niiden lisäksi meillä Uudessa testamentissa on valtavasti tekstejä itse asiassa. Se kuva, mikä meille sieltä piirtyy, jossa naiset tekee ihan samalla tavalla töitä kuin miehetkin tekee niissä seurakunnan tehtävissä, mitä on. Ja meillä on myös tämmöisiä teologisia tekstejä, niin kuin tuo ajatus tästä, että on yhdentekevää. Oot sä orja vai vapaa, juutalainen, pakana, mikä sä oot, onko sä mies vai nainen, koska Kristuksessa ja Jeesuksessa kaikki on yhtä. Ja siinä mielessä nyt meillä on tilanne, että meillä on tämmöinen tekstijoukko ja meillä on nämä muutamat tekstit täällä, ja meidän pitäisi jotenkin miettiä, että mitenkä tämmöistä aineistoa käsitellään. Ja seuraavalla videolla mä haluan tehdä sen, että mä katson näitä tekstejä lyhykäisesti, että me nähdään, että mitä ne on kontekstissaan.